No, mun suosikki on ilman muuta Sally Salmisen Katriina, joka julkaistiin 30-luvulla 1936, ja siitä tuli hetkessä yksi käännetyin romaani suomen kielelle ja yli 20 muille kielelle. Se kirjoitettiin, siis Sally Salminen kirjoitti se Amerikassa ensin ruotsiksi ja sitten se saavutti maailmanmenestyksen. Köyhä pohjanmaalainen nainen naitetaan ahvenanmaalaiselle ukolle, ja siellä Ahvenanmaalla on aika lailla kova elämä, mutta on selviytymistarina. Tämä on sellainen posket märäksi aiheuttava kirja, että siis ei voi itkemättä lukea. Se on niin liikuttava ja huikea selviytymistarina. Harva vaan tietää tämän. Tämä on niin sanottu unohdettu klassikko, jossa on jäykähkö käännös silloin heti miten käännetty, mutta toivoa on, että parempi käännös on tulossa piakkoin. Kuulin, että Juha Hurme olisi sitä kääntämässä.